niin kuin aurinko. A-kirjain. Mitähän täältä löytyy? Mikä kirjain on seuraava? B. B-kirjain. B niin kuin banaani. Seuraava muna on vaaleanpunainen ja sieltä löytyy C-kirjain. C. C niin kuin Celsius. 27 celsiusastetta. Minkä värinen tämä muna on? Sininen. Ja sieltä paljastuu kirjain D. D-kirjain. D niin kuin delfiini. E-kirjain. E. Se on E-kirjain niin kuin etana. E niin kuin etana. Seuraava kirjain on F. F niin kuin fagotti. Mikä on fagotti? Fagotti on soitin. Viu, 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 viu. Mikä kirjain tämä on? Sehän on G-kirjain. G niin kuin gepardi. Hupsista. Ja täältä löytyy H-kirjain. H. Noin. H. Niin kuin hai. H niin kuin hai. Ja sitten I. I-kirjain. I-kirjain. I niin kuin ilmapallo. Ja mitä siellä on? Mikä on Iin jälkeen? Se on J. J niin kuin jalkapallo. Mikä kirjain sieltä tulee? Se on K. K niin kuin koira. Mikä on K-kirjaimen jälkeen? Sehän on L-kirjain. L niin kuin leijona. L niin kuin leijona. M-kirjain. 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 M niin kuin mangohedelmä. Hupsista. Oho. Mikä on M-kirjaimen jälkeen? Sehän on N-kirjain. N. N niin kuin Nalle. Avaahan jo. O-kirjain. O. O on pyöreä kirjain. O niin kuin omena.
Mikä kirjain se on? Sehän on P-kirjain. P niin kuin possu. Tämä on jännä kirjain. Tämä on Gu-kirjain. Gu, niin kuin Quickstep-tanssi. Kappas vain, se on R-kirjain. R niin kuin rumpu. Hupsista, suoristahan kuva jo. Noin. R-kirjaimen jälkeen on S-kirjain. S niin kuin siili. T. T-kirjain. T niin kuin tuoli. Mitä muita teillä alkavia sanoja keksit? Emme malta odottaa, avaa jo. Sehän on. U-kirjain. U niin kuin undulaatti. V-kirjain. V niin kuin valas. V niin kuin valas. V:n jälkeen tulee kaksois-V. Oho. Kaksois-V niin kuin WC-pönttö. Ja sieltä paljastuu X-kirjain. X niin kuin Xbox. Y. Y-kirjain. Y, niin kuin ystävä. Z, niin kuin Zorro. Ja ruotsalainen O. O niin kuin Åland. Mikä sieltä tulee? Se näyttää Aalta, mutta siinä on pisteitä mukana. Sehän on Ää. Ää. No, pysyhän nyt. No, pysyhän nyt. Ää niin kuin ämpäri tai äiti. Vihdoinkin. Ja mikä on
oon näköinen, mutta siinäkin on pisteet. Sehän on Ö. Ö niin kuin ötökkä. Tässä on taulukko kaikista kirjaimista. Millä kirjaimella sinun nimesi alkaa? Hei hei!